Pitääkö Suomen tuomita Israelin iskut? Jotta me voisimme tuomita Israelin, meillä pitäisi olla tarjottavana Israelille jokin toinen, meidän mielestämme parempi tapa toimia tässä tilanteessa. Eihän kyse ole ainoastaan Hamasin terrori-iskusta muutama kuukausi sitten, vaan siitä, että Hamas on vuodesta 2005 lähtien ampunut Gazasta taukoamatta raketteja Etelä-Israelin kaupunkeihin ja asutuskeskuksiin. On aika vaikea mennä sanomaan heille, että tätä tilannetta pitäisi sietää loputtomiin, ja tämä Hamasin terroristihyökkäys oli sitten se mikä niin sanotusti katkaisi kamelin selän ja johti tähän tilanteeseen. Siellä varmasti tapahtuu kentällä tai Gazassa siis kaikenlaista, mutta meidän täytyy muistaa se, että kun kuulemme Israelin tekemistä sotarikoksista, niin lähteenä on tyypillisesti Hamasin hallitseman Gazan terveysministeriö, ja suhtaudun pienellä kyynisyydellä sen laitoksen tuottamaan tietoon, joka täällä kuitenkin usein uutisoidaan varsin neutraalissa sävyssä. Se kyllä ainakin Yle Uutisissa aina kerrotaan, mikä se lähde on. Siellä tuhotaan siviili-infrastruktuuria, siellä kuolee siviilejä, mutta asian toinen puoli on se, että Hamas piilottelee sotilasinfrastruktuuriaan, aseitaan siviiliasutusten seassa sairaaloissa juuri siitä nimenomaisesta syystä, että iskemällä näihin kohteisiin Israelin kansainvälinen asema heikkenee.